Kortin perusmerkitys liittyy rikkauksiin ja aarteisiin, niin sisäisiin kuin ulkoisiinkin. Kuten luonto aikojen saatossa muokkaa hiilen timanteeksi, voi ihminen muokata itseään ja ominaisuuksiaan, kunnes lopputuloksena on kristallinkirkas kokonainen yksilö. Raiderpakan kortissa katsomme maailmaa puutarhasta käsin. Tämä voi edustaa niitä puolia itsessämme, jotka olemme jo sisäistäneet ja jotka hallitsemme hyvin. Yhtä lailla puutarha voi kuvastaa myös turvallisuutta. Kaariportin läpi näemme horisontissa siintävän vuoriston, mikä tarotin kielellä merkitsee sekä viisautta että haasteita. Lanttien ässän viisaus voisi olla vaikkapa vanhan kansan sanonta, jokainen on oman onnensa seppä. Onnen tavoittelussa on syytä muistaa, että mikäli onni itsessään on päämääränä, ei sitä silloin voi koskaan saavuttaa. Kuten logoterapiassa sanotaan, onni voi syntyä ainoastaan sivutuotteena. Mahdollisia kysymyksiä kortista ovat esimerkiksi, mitkä ovat sinun aarteesi ja miten voit parhaiten ilmentää niitä omassa elämässäsi? Miten puutarhan, portin ja vuorten symboliikka liittyy tilanteeseesi tai kysymykseesi? Mitä portista ulos astuminen voisi tilanteessasi tarkoittaa? Puutarhan symboliikka painottaa vahvasti luontoa ja luonnollisuutta, liittyen esimerkiksi valttikorttien hallitsijattareen. Mieti, miten voisit lisätä luonnollisuutta ja hyvinvointia elämässäsi. Lanttien kakkonen tuo itselleni mieleen kiinalaisen lautasten pyörittäjän. Vaatii paljon energiaa ja taitoa pitää kaikki lautaset yhtä aikaa liikkeessä. Kortti voi edustaa sitä, että meillä on pallo hallussa tai monta rautaa tulessa. Kortti voi yhtä lailla viitata terveelliseen jännitykseen, johonkin millä rikomme rutiinin, kuin myös leikkiin tai leikinomaiseen asennoitumiseen. Lanttien kakkosen yksi pääteemoista liittyy selkeästi kontrolliin. Yhtymäkohta löytyy esimerkiksi valttikorttien vaunuihin. Kontrollin ja rutiinin teemat voi kortissa nähdä silmukan sisällä olevissa pentaakkeleissa. Silmukka muistuttaa lemniskaattaa, ikuisuuden ja äärettömyyden symbolia, johon törmäsimme taikurin ja voimankorttien kohdalla. Sielunmaisemia kuvaaviin valttikortteihin ikuisuuden symboli tuntuu varsin sopivalta, mutta lanttien kakkosen käytännön elämäntasolla symboli näyttää lähinnä rajoittavalta. Haastepuolet kortissa liittyvät näköalojen kapeuteen, valinnan vaikeuteen tai päättämättömyyteen. Mahdollisia kysymyksiä kortista ovat esimerkiksi, mitkä kaksi tai useampaa tekijää on tällä hetkellä elämässäsi merkittävässä roolissa? Koetko pystyväsi huolehtimaan molemmista vai olisiko syytä antaa enemmän aikaa tai tilaa toiselle? Mikäli kortin hahmon näkee jonglöörinä, liittyy korttiin myös rytmin teema. Tähän liittyy myös taustalla näkyvä meri, jonka aallot liikkuvat omassa rytmissä. Millaiset rytmit vaikuttavat elämässäsi? Mitä voisit oppia meren aaltojen rytmistä? Miten rutiini ja toisto näkyvät elämässäsi? Miten voisit myönteisellä tavalla rikkoa rutiinejasi? Siinä missä maljojen kolmonen, myös lanttien kolmonen korostaa yhdessä tekemistä ja kokemista, mutta nyt juhlinnan ja ilon tilalla on suunnitteleminen, rakentaminen ja kehittäminen. Konkreettinen yhteistyö, tavoitteet ja strategiat ovat painotettuina. Raiderpakan kuvassa on kolme henkilöä, jotka kaikki edustavat eri tahoja. Vasemmalla muurari tai veistäjä, joka vastaa käytännön toteutuksesta. Oikealla ovat arkkitehti, käsissään katedraalin piirustukset. Hänen vieressään munkki, kirkon edustaja. Jokaisella on oma tehtävänsä, oma motivaationsa käsillä olevaan hankkeeseen. Kaikkia kolmea kuitenkin tarvitaan, jotta uudesta katedraalista jossain vaiheessa tulisi todellisuutta. Lanttien kolmonen on siis pitkälti työkuvioiden kortti, mutta on syytä muistaa, että työ voi yhtä hyvin myös liittyä sisäiseen työhön, eli itsetuntemukseen ja henkiseen kasvuun. Mahdollisia kysymyksiä kortista. Millaista elämää olet rakentamassa itsellesi? Maltatko edetä muutoksissa vähitellen vai otatko suuria harppauksia kerrallaan, jolloin saatat joutua palaamaan taaksepäin? Tarkastele omia taitojasi ja kykyjäsi. Mitä voit luoda, missä voit kehittyä, mitkä ovat vahvuutesi? Mieti, miten voisit yhdistää toisiinsa käytännön tekemisen ja henkiset opetukset. Tarotpakassa kruunut kuuluvat kuninkaille ja kuningattarille. Numerokorteissa sellaisen voidaan ajatella olevan kenties hieman väärässä paikassa. Näyttää siltä, kuin kuvan henkilö yrittäisi kätkeytyä pentakkeleiden taakse piiloon.
Selkäpuoli jää kuitenkin avoimeksi, sieltä voi mikä tahansa yllättää. Kortin henkilö tuo itselleni joskus mieleen roopeankan. Keskellä oleva lantti voisi olla kuuluisa onnenraha, jota tulee varjella kaikilta vaaroilta. Lanttien nelosen kysymys liittyy siihen, pitäisikö meidän enemmän avautua ja vapautua, vaiko sulkeutua ja rajoittaa. Mikäli kortin lantit näkee rahoina, voidaan ajatella, että pään päällä oleva lantti rajoittaa henkisiä ominaisuuksia tai kykyjämme. Mikäli lantit sen sijaan näkee pentaakkeleina, olemme kruunun kohdalla tietoisia henkisestä ulottuvuudesta. Vastaavasti tunteiden kohdalla emme anna ulkopuolisten tekijöiden vaikuttaa kielteisesti itseemme. Lanttien nelonen voi edustaa kuria ja järjestystä, mitä tarvitaan elämän rakentamiseksi uudelleen, mutta yhtä hyvin kortti voi kehottaa rentoutumaan ja nauttimaan elämästä. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi, miten omaisuuden, omistamisen ja jakamisen teemat liittyvät kysymykseesi? Minkä suhteen koet turvattomuutta ja miten voisit vähentää sen tunnetta? Tarkastele henkilön sydämen ja pään päällä, samoin kuin jalkojen alla olevia lantteja, sekä rahojen että pentaakkeleiden näkökulmasta. Miten voit tasapainottaa henkisyyteen, tunteisiin ja käytännön elämään liittyviä asioita tai tekijöitä? Lanttien viitosessa kerjäläiset vaeltavat lumipyryssä vähissä vaatteissaan. Lämmin suoja pitäisi löytää jostain nopeasti. Parivaljakko kulkee kirkon lasimaalatun ikkunan alta. Syitä siihen, miksi eivät kerjäläiset mene kirkkoon sisälle, voi olla useita. Yksi syy voi olla se, että kerjäläiset eivät näe kirkkoa. Adaptaatio eli mukautuminen on kummallinen asia. Ihmiset näyttävät sopeutuvan melkein mihin hyvänsä. Jos tilanne on jatkunut tarpeeksi kauan, voi olla, etteivät henkilöt edes halua muuttaa tilannetta miksikään. Ehdottomasti tärkein syy kuitenkin liittyy itsearvostukseen. Kerjäläisten yläpuolelle voisi hyvin laittaa puhekuplan, missä lukisi, me emme ole riittävän hyviä voidaksemme mennä tuonne. Rider-kortin miehellä on kaulassaan kello, lisäksi hän tukee itseään kainalosauvoin. Mies on todennäköisesti sairastunut lepraan, eli hän on spitaalinen. Lepra on vahvasti tabujen värittämä sairaus. Sairastuneita usein pidetään Jumalan hylkääminä tai jollain tavoin epäpuhtaina. Jokaisesta meistä löytyy sellaisia osia tai puolia, jotka olemme itse määritelleet epäpuhtaiksi. Puolia, joita häpeämme. Meidän tehtävänä on kertoa omille kerjäläisillemme, että he voivat mennä kirkkoon sisälle. He kuuluvat sinne yhtä lailla kuin muutkin kylän ihmiset. Kaikista meistä löytyy vikoja ja puutteita, mutta huonoja tai epäkelpoja meistä ei ole kukaan. Mahdollisia kysymyksiä kortista ovat esimerkiksi. Mitä puolia häpeät tai et hyväksy itsessäsi, mistä asiasta syyllistät itseäsi? Tarkastele, mistä nämä ajatusmallit voisivat syntyä ja ennen kaikkea, miten voisit muuttaa niitä. Kerjäläiset voivat myös kuvastaa jotain asiaa tai puolta, minkä olemme jättäneet liian vähälle huomiolle. Mitä voisit hoitaa tai symbolisesti ravita? Kortin lukuarvo vastaa valttikorteissa ylipapin korttia. Tähän voi nähdä viittauksen myös kirkon lasiikkunassa. Mikäli ylipappi edustaa kirkkoa ja kollektiivisesti hyväksyttyjä arvoja, voi lanttien viitonen silloin edustaa vaihtoehtoisia näkemyksiä asioista. Tarkastele, miten valtaviran ulkopuolella kulkeminen tai marginaaliset asiat liittyvät kysymykseesi. Kortissa näemme hyvän tekijän jakamassa almuja kerjäläisille. Vasemmassa kädessään hyvän tekijällä on vaaka, tällä hän kenties punnitsee jaettavat almut. Kuvasta nousee nopeasti useampikin kysymys mieleen. Ensiksikin, kuinka aitoa hyväntekeväisyys kortissa on. Vaala punnitseminen viittaa laskelmointiin. Toiseksi, kuka meistä oikeasti haluaa kerjätä maassa polvillaan yhtään mitään. Kerjätessä olemme riippuvaisia jostain itsemme ulkopuolella olevasta. Entä kortin hyväntekijä, mitä tilanne hänelle antaa? Valtaa, kontrollia, ylemmyyden tunnetta, vaiko tunnetta siitä, että hän voi oikeasti auttaa lähimmäisiään? Kortissa kuvattu hierarkia voi näkyä monella tavalla elämässä. Parisuhteessa toinen osapuoli voi olla alistaja, toinen alistettu. Työmme voi olla jotenkuten tyydyttävää, mutta emme kuitenkaan uskalla lähteä etsimään parempaa tilalle. Vinoutunut rakenne pitää asetelman jotenkuten kasassa, mutta mitään ei oikeasti ole ratkaistu. Kortilla voi tulkinnassa olla yhtymäkohtia niin valttikorttien ylipappiin, rakastavaisiin kuin oikeuteenkin.
Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi. Yksi keskeinen teema kortissa liittyy vastaanottamiseen ja saamiseen. Osaammeko antaa oikealla tavalla? Yritämmekö antaa jotain sellaista, mitä toinen ei oikeasti tarvitse tai edes kykene vastaanottamaan? Pyydämmekö itse sellaista, mitä toinen ei voi antaa? Kortin symboliikka voi myös viitata priorisointiin. Mikä tilanteessasi tai kysymyksessäsi on oikeasti tärkeää ja mikä ei? Tarkastele korttien henkilöitä siitä näkökulmasta, että kaikki edustavat jotain puolta itsestäsi. Millä puolilla on pääomaa tai mitkä ovat korostuneena? Mitkä vastaavasti ovat alakynnessä? Miten voisi tasapainottaa eri puolia? Lanttien seiskassa on usein esitettynä sadonkorjuun tai maanviljelyn teema. Rider-kortissa pensaassa olevat pentaakkelit on helppo mieltää kypsiksi hedelmiksi, jotka ovat valmiita poimittavaksi. Maaperä ei kuitenkaan näytä erityisen hedelmälliseltä, päinvastoin karun kivikkoiselta. Symboliikka voi viitata siihen, että olemme onnistuneet luomaan vaikeissa olosuhteissa jotain kestävää ja saaneet aikaan näkyviä tuloksia. Kortin päämerkitykset sadonkorjuun ja näkyvien tulosten ohella liittyvät odottamiseen, valintatilanteeseen, arviointiin ja taukoon. Miehen asento kortissa voi viitata siihen, että sato ei aivan vielä ole kypsä korjattavaksi, vaan vielä pitää malttaa odottaa hetki. Tulkinnassa tätä puolta voisi tukea vaikkapa kohtuus valttikorttien puolelta. Asento voi toisaalta kieliä myös pohtimisesta tai arvioimisesta, esimerkiksi sen suhteen, mihin satoa voisi parhaiten hyödyntää. Valintatilanteeseen puolestaan viittaa miehen jalkojen juuressa oleva yksi pentaakkeli, aivan kuin muista erotettuina. Mahdollisia kysymyksiä kortista. Miten sadonkorjuun teema liittyy kysymykseesi? Mitä olet saavuttanut tai mitä haluat saavuttaa? Miten voit parhaiten saavuttaa haluamasi? Miten arviointi, tarkastelu tai valintatilanne liittyvät kysymykseesi, erityisesti toiminta- tai työskentelytapojen näkökulmasta? Oletko tutkinut eri mahdollisuuksia? Milloin olet viimeksi levännyt kunnolla? Nyt voisi olla korkea aika tehdä asialle jotain. Tätä puolta voi tulkinnassa painottaa esimerkiksi miekkojen nelosen kortti. Lanttien 8 on lanttien 3 ohella toinen selkeästi työntekoon tai työkuvioihin liittyvä kortti. Aivan kuten 3, myös tämä kortti voi kuvastaa sekä ulkoista että sisäistä työtä. Siinä missä 3 voi edustaa enemmän erityisosaamista, tulee 8 mieleen vanhan kansan sanonta, harjoitus tekee mestarin. Kortti voi myös liittyä työn merkitykseen. Taustalla siintävä kaupunki ja sinne johtava tie viittaavat siihen, että työllä on merkitys silloin, kun se palvelee tavalla tai toisella yhteistä hyvää. Kortti voi myös edustaa liukuhihnatyön puuduttavaa rutiinia. Toisaalta henkilön ilme on varsin tyytyväinen, joten yksi kysymys voi liittyä siihen, olemmeko onnellisia omaan työmme suhteen. Lantti 8 voi myös edustaa asennemuutoksen harjoittelua tai sitoutumista käsillä olevaan asiaan. Artesaanilla on käsissään viimeinen 8. pentaakkeli, joten yksi merkitys voi myös liittyä loppuun saattamiseen. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi, miten työn teema liittyy kysymykseesi, oletko tyytyväinen tekemääsi työhön? Mitä olet opettelemassa tai minkä oppiminen voisi olla tällä hetkellä tärkeää? Seinällä roikkuvat pentaakkelit voivat myös edustaa saavutuksia. Mitä olet jo saavuttanut ja mitä haluat saavuttaa tulevaisuudessa? Siinä missä maljojen 7 kohdalla vielä unelmoimme asioista, lanttien 9 kohdalla voimme nauttia konkreettisista saavutuksista. Kortti on myös jatkumaa lanttien 7 teemaan. Nyt pensaissa on näkyvissä pentaakkeleiden lisäksi myös rypäleitä. Lanttien 9 perusmerkitys liittyy johonkin itsellemme tärkeään asiaan keskittymiseen, painottaen itsensä kehittämisen näkökulmaa. Asialle omistautumisen, kouluttamisen ja kurinalaisuuden teemat liittyvät metsästyshaukkaan, jota kortin nainen pitelee kädellään. Kyseessä on ehdottomasti tietoinen valinta. Aika, minkä käytämme oppimiseen, on pois jostain muusta, mutta palkinnot harvoin tulevat ilmaiseksi. Haastepuolet kortissa liittyvät liialliseen omistautumiseen, itsekuriin tai eristäytymiseen. Mahdollisia kysymyksiä kortista. Miten unelmistasi voi tulla totta? Mitä haluat saavuttaa, millaiseksi haluat muuttua? Miten itsekurin, omistautumisen ja uuden oppimisen teemat liittyvät kysymykseesi? Kuten lanttien S:n kohdalla, tässäkin kortissa näemme puutarhan,
mikä voi edustaa omaa tilaa tai turvattua paikkaa. Miten oman tilan tarve liittyy kysymykseesi ja onko sinulla tällä hetkellä tällainen tila jossain? Lanttikortit usein käsitellään viimeisenä pienen arkana neljästä maasta. Vastaavasti numerokortit käsitellään usein vasta hovikorttien jälkeen. Mikäli numerokortit käydään läpi S-stä kymppiin, on tämä lanttien kymppi silloin viimeinen käsiteltävä kortti koko pakassa. Voidaan ajatella, että se sulkee tarotpakan ja päättää matkan, mikä alkoi nollasta, narrista. Raiderpakan lanttien kymppi on ainoa kortti koko pakassa, missä on näkyvissä elämänpuun symboli. Elämänpuu on yhdenlainen mandala, maailmankaikkeuden kaavakuva, jonka 10 pistettä edustavat kokonaisuuden eri osia, samoin kuin maailman luomista. Tulkinnassa kortti usein viittaakin laajempiin kokonaisuuksiin ja moniulotteisiin merkityksiin. Perusmerkitykset liittyvät rikkauteen ja vaurauteen, olipa kyseessä sitten sisäinen tai ulkoinen, perheeseen ja sukuun sekä oman paikkansa löytämiseen maailmassa. Elämänpuun muotoon järjestäytyneet lantit muodostavat eräänlaisen kehyksen, jonka läpi voimme katsoa maailmaa ja todellisuutta. Kortin syvempi merkitys viittaa elämän katsomiseen ikuisuuden näkökulmasta. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi, mistä rikkaus tai vauraus muodostuu elämässäsi ja miten voit lisätä henkistä pääomaasi? Miten perheeseen, sukuun tai jopa sukupolviin liittyvät teemat näkyvät tilanteessasi? Mitä olet saanut perinnöksi, mitä voit perinnöllä tehdä ja mitä haluat tehdä toisin kuin edellinen sukupolvi? Kortissa olevat henkilöt, lapsi, kaksi aikuista ja vanhus, edustavat eri ikäkausia. Tarkastele näitä arkkityyppien kannalta. Miten kaikki puolet ovat itsessämme läsnä ja mitä ne voivat sinulle kertoa? Lanttien lähettiä joskus kutsutaan tarotpakan opiskelijakortiksi. Kaikki 4 lähettiä liittyvät elementtipuolella maa-elementtiin, vastaavasti lanttikortit liittyvät maa-elementtiin. Tämän vuoksi lanttien lähetin elementaalinen vastine on maan maa-elementti. Yhdistelmä painottaa käytännön todellisuutta alleviivaten konkreettisia näkyviä asioita. Siinä missä sauvojen lähetti on inspiroitunut ja innokas uusista asioista, liittyy lanttien lähettiin enemmän tutkiminen, opiskelu ja käytännön sovellukset. Tämä persoonallisuustyyppi on aina jalat maassa ja vastustaa hätiköityjä ratkaisuja tai tuulesta temmattuja ajatuksia. Laajemmin tarkasteltuna kortti viittaa elämän opiskeluun, laaja-alaisemman ymmärryksen saavuttamiseen tai kaiken elämän arvostamiseen. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi, mitä opiskelet tällä hetkellä tai minkä uuden opiskeluun vaikuttaisi kiinnostavalta? Mitä tuo opiskelu laajemmin tarkasteltuna sinulle opettaa? Maan maa-elementti viittaa hyvään arkielämään juurtumiseen. Haastepuoli vastaavasti kyvyttömyyteen nähdä fyysisen ja aineellisen läpi tai sen taakse. Mieti, miten nämä puolet liittyvät kysymykseesi. Mitä haluat tarotkorttien opiskelun kautta saavuttaa? Samoin kuin maljojen ritarin kohdalla, myös lanttien ritarissa ritarin arkkityyppi ja kortin oma elementti muodostavat ristiriidan. Lantteihin liittyvä maa-elementti on vesielementin ohella niin sanottu passiivinen eli vastaanottava elementti. Sitä luonnehditaan hitaaksi ja raskaaksi. Ritarin arkkityyppi puolestaan liittyy aktiiviseen tekemiseen ja toimintaan. Tämän vuoksi näyttää siltä, kuin lanttien ritari empisi paikoillaan olemisen ja liikkumisen välillä. Visiiri on nostettu ylös aivan kuin sillä ajatuksella, että ritari paremmin näkisi sen, mitä edestäpäin on tulossa. Tapa, millä ritari pitelee pentaakkelia, voi myös viitata odottamiseen tai halukkuuteen siirtyä jonkin uuden tehtävän pariin tai uuteen elämänvaiheeseen. Hitaasti liikkuvalla lanttien ritarilla on toki myös hyvät puolensa. Siinä missä miekkaritari kaatuu liian kovassa vauhdissa ja sauvaritari kompuroi omaan egoonsa, katselee lanttiritari rauhallisesti eri vaihtoehdot läpi ja päätöksen tehtyään karauttaa kertaheitolla maaliin. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi. Lanttien ritari valmistautuu, harjoittelee ja kertaa. Mieti, miten asioiden huolellinen ja rauhallinen suunnittelu liittyvät kysymykseesi. Mikä on haasteesi ulkomaailman suhteen tässä ja nyt? Mitä annettavaa sinulla on maailmalle? Mitä tehtävää toteutat ja miksi? Kuka tai mikä toimintaasi ohjaa? Kortin perusmerkitykset liittyvät huolenpidon ja suojan antamiseen toisille, samoin kuin ympäristöstä huolehtimiseen ja sen suojeluun.
Ympäristön suojelun voi tässä ymmärtää sekä biologisessa että sosiaalisessa merkityksessä. Koska lantit kuvastavat fyysisen tason asioita, voi merkityksiin myös liittyä itsestä ja omasta kehosta huolehtiminen, esimerkiksi ruokavalion, liikunnan tai jonkin muun menetelmän kautta. Kaikki 4 kuningatarta peilaavat valttikorttien omaa kuningatarta, eli hallitsijatarta. Lanttien kuningatar kuitenkin peilaa myös taikurin korttia. Tämä johtuu siitä, että molempien hahmojen vaatetus on samankaltainen. Lisäksi molempien korttien yläosassa on näkyvissä ruusuköynnös. Voidaankin ajatella, että lanttien kuningattaren kohdalla hallitsijatar ja taikuri kohtaavat toisensa. Feminiininen, tunteisiin ja hyvinvointiin liittyvä puoli kohtaa maskuliinisen, tahdonvoimaan ja luomiseen liittyvän puolen. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi: miten hyvinvoinnin, huolehtimisen tai suojelun teemat liittyvät kysymykseesi? Mitä konkreettisia askeleita voisit ottaa oman terveyden ja hyvän olon lisäämiseksi? Ota tulkintaan mukaan taikurin ja hallitsijattaren kortit. Mitä näillä korteilla voisi olla sanottavaa lanttien kuningattarelle, tai mitä ne voisivat kysyä? Lanttien kuningas näyttää viihtyvän omassa kuninkaanroolissaan hyvin. Kuningas on levollisen näköinen katsellessaan toisessa kädessään pitelemäänsä pentakkelia. Kortissa kuvatut viinirypäleet ja musta väritys viittaavat runsauteen ja hedelmällisyyteen. Valtaistuimessa kuvatut häränpäät puolestaan vahvuuteen ja voimaan. Kaikki hovikortit, siis myös kuninkaat, löytyvät meistä sisäpuolelta. Harva meistä kuitenkaan elää kuin dynastian Blake Carrington. Miten voisimme siis olla kuin lanttien kuningas tai ilmentää kortin periaatteita? Vastaus kytkeytyy sekä elämästä nauttimiseen että itsensä arvostamiseen. Sallimmeko itsellemme onnen tai hyvän olon tunteita, vai koemmeko syyllisyyttä, jos niin sanotusti elämme täysillä? Moni henkisistä asioista kiinnostunut kokee aineellisen maailman ja fyysisen todellisuuden lähes kuin vankilana, josta pitäisi paeta hengen maailmaan. Lanttien kuningas edustaa juuri vastakkaista ajatusta. Olemme syntyneet tänne maan päälle eläksemme täyden elämän ja luodaksemme hyvinvointia niin itsellemme kuin ympärillemmekin. Mahdollisia kysymyksiä ovat esimerkiksi: onko elämässäsi jokin tekijä, mikä estää sinua nauttimasta omasta elämästäsi? Miten voisit vähentää kyseisen tekijän vaikutusta? Mikä on sinun pääomaasi, omaa vahvuuttasi tai perusvoimaasi, ja miten voit hyödyntää sitä parhaiten? Millaiset asennemuutokset voisivat edistää sisäisen lanttikuninkaasi ilmentämistä?